Joho! Se on mölkky täällä taas 200 päivän jälkeen, mutta ei mitään. Palataan suoraan sorvi ääreen niin sanotusti. Eilen kävin tosiaan tämmösen valioyksilön hakemassa tosta. Halvalla kun sain, niin piti ostaa pois. Mutta ei, meillä olisi ensi viikonloppuna kaverin mökillä tulossa piirimestaruuskilpailu näillä minirosseilla. Ja nyt oli pakko itsekin sitten ostaa, että pääsee oikein mukaan hauskan pitoon. Niin mulla olisi nyt tää viikko aikaa työstää tätä vimosen päälle kovaksi kamppeiksi. Aina on mulla koulussa koeviikko painaa päälle samaan aikaan, niin tässä tulee vähän kiire kaiken kanssa, mutta ei se mitään. Ja itse asiassa mulla ei ole mitään hajua, minkä merkkinen tai mallinen tää vehje on, mutta tällainen tää on tähän tossa katteetkin sun muuta, mutta tää on siis 2 vuotta seissyt ilmeisesti pihalla. Tässä oli vähän ongelma, että se bensahana oli poikkinaisen laatikossa, niin mä nyt tein tämmösen pikku patentin tohon, että sillä oli vähän kierrettä jäljellä, niin vedin siihen sitten vähän prikkaa ja yhden ourenkaan tonne väliin, niin pääsee testaamaan, että toimiks tää ollenkaan, tää vehje. Sen verran mä vähän huijasin etukäteen, että mä kipinän katoin tästä, jos sinne tulee kipinää. Mutta sit takajarru ei toiminut ollenkaan. Tuolla on väljää perässä jossain. Kyllä tässä niinku viikolle hommaa riittää, mutta tavoitteena olisi tästä saada leivottua nyt jonkinnäköinen kilpailuvehje tuohon viikonlopun toimintaan. Niin ei mitään. Mä meinasin, että mä olisin koittanut olla tätä käyntiin, mutta sitten mä vähän zoomailin tuohon kaasariin, että näyttää vähän huonolta, niin pitää varmaan se tuossa pöydällä käyttää. Katsoo vähän, että mitä se on syönyt. Täällä tuli mukana kuitenkin toinen kaasari. Mä varmaan kyllä tän ehkä lyön tuohon kiinni. Tää on vähän isomman näköinen, niin tässä on varmaan enemmän vetuja. Mutta joo, eipä siinä. Pannaan kaasari pöydälle ja katsellaan, mitä se on syönyt. Joo, toi työpöytä on sen verran ryönän, että pantiin tähän jakkaran päälle purkuun, mutta veikkaan, että tällä kaasarilla ei kannata yrittää on. Joo. Tää taitaa olla kyllä ihan roskiskama, että ei kyllä ole järkeä lähteä putsaamaan tämmöstä halpaa Kiinan kaasaria. Ei mitään, pannaan tosta laatikosta toinen kiinni ja kokeillaan, että jos sillä saatais vetuja. En ole kyllä hetkeen näin kauhean näköistä kaasaria nähnyt, mutta sellaista elämä on. Ei mitään. Kokeillaan toisella. Joo, nyt on olisin nyt toisenkin paremmuuden vuoksi auki. Tää oli ihan jees näköinen, tää on vähän vihreätä, mutta ihan ok. Pääsuutin oli auki, mutta toi tyhjäkäyntisuutin on tukossa, sen näkyy valovasti, että sieltä ei enää mitään läpitte. Mutta sitten kaikki muut kanavat tästä puolta läpitte, niin tuntuisi kyllä toimivan, niin pitää saada toivoa nyt kalvattua auki jollain toi tyhjäkäyntisuutin, niin tämän pitäisi olla sitten oikein soiva peli. Varmasti aito mikuni ja näin, niin Mutta ei mitään. Meitsi yrittää saada ton vielä jollain törkittyä auki, niin sitten päästään kokeilemaan, että toimiiko tää. No niin, tuolla on vähän eteenpäin hypätty ajassa, että tuolla oli jo 3. kaasari, itse asiassa laitoin mankin kaasarin sinne ja nyt toimii tosi hyvin ja uuden jarrun kävin hakemassa siihen. Se vaatii vähän ilmausta vielä, mutta alkaa ottaa ja nyt tässä on katteiden entraaminen käynnissä parhaillaan, että nämä pitäisi maalata uudestaan, nämä on aika hirveän näköiset. Pannaan näihin vähän väriä pintaan, niin saadaan tuosta sitten vimosen päälle kisapeliä. Mutta ei mitään. Duunallaan tästä nää loppuun ja päivitellään sitten vähän lisää pätkää taas, että mihin ollaan päädytty. No niin, uusi päivä, samat kujat. En muista yhtään mihin jäätiin viimeksi. Tehtiin niin kauhealla kiireellä tää loppuun eilen, mutta nyt on katteet maalattu ja pantiin tuohon Hussen numerokilpi kiinni, niin on vimosen päälle hyvä. Ja kyllä tää nyt aika erinäköinen on, kun tää tuli jo. Ja täällä on tämmönen hieno glitteripinta tässä katteessa. On vimosen päälle ja ei mitään. Se alkaa olla kohta kisa kunnossa pikkuhiljaa, että vielä pitäisi takajarru ilmata. Se ei oikein halunnut ilmaantua kunnolla, mutta muuten tää alkaa olla kyllä vimosen päälle jees. Että varmaan sitä kuuluisesta soundcheckia pitää vähän laittaa, niin koetaan sitä lähtisi käyntiin. Ja laakin peli. Oh yeah. Mutta kyllä tää hyvin pörisee. Kova kampe. Mutta joo, ei siinä. Tällainen lyhyehkö päivitys sitä, mitä on taas tullut hankittua. Ja tää nyt olisi ajokunnassa periaatteessa. Ja viikonloppuna, jos ne kisat, niin saa nähdä, kerkinkö mä tätä videoa tehdä esikinä. Mutta jos teen, niin laittakaa kommentti, haluatteko nähdä videopätkää siitä, kun isot miehet ajaa pikkulasten mopoilla kilpaa, niin katsotaan siitä jotain tuotettua. Mutta meikä oli mölkky jälleen kerran ja kiitos ja anteeksi ja morjesta.